Hyvää keskiviikkoaamua. Olemme tällä viikolla aamuhartauksissa seuranneet apostolien tekojen kymmenennessä luvussa kuvattua tapausta, jossa apostoli Pietari noudetaan Joppen kaupungista Kesareaan tapaamaan sadan päällikkö Korneliusta ja hänen ystäviään ja sukulaisiaan. Katsellaanpa tänään tapahtumasarjaan liittyvää viestintää. Korneliuksesta sanotaan jakessa kaksi, että hän rukoili alati Jumalaa. Tämä on ensimmäinen ja ratkaisevin koko tapauksen käynnistävä viestintätapahtuma. Rukouksessa avautuu suora yhteys rukoilijan ja Jumalan välille. Mitähän Kornelius mahtoi rukoilla, sitä emme tiedä. Ehkä hänellä oli henkilökohtaisia pyyntöjä ja kiitosaiheita, kuten meillä yleensä on. Varmaan hän rukoili läheisten ihmisten puolesta. Kenties rukoukseen sisältyy myös Jumalan ylistystä. Sitten viestinnän suunta muuttuu. Kornelius näkee näyn, jossa hänen luokseen tulee Jumalan enkeli. On muuten mielenkiintoista, että tässäkin kohdassa, kuten melkein aina, kun raamatussa kerrotaan ihmisen ja enkelin kohtaamisesta, ihmisen ensireaktio on pelästyminen. Tällainen kohtaaminen on ilmeisen järisyttävä kokemus. Mutta enkeli rauhoittelee korneliusta ja antaa sitten selkeän toimintaohjeen. Joppeen on lähetettävä miehiä noutamaan Pietari nahkuri Simonin luota. Enkeli toimi tässä Jumalan viestinviejänä. Pietari oli joppessa nahkurin talon katolla rukoilemassa. Taivaan viestintäkanava oli siis taas auki, kuten korneliuksella edellisenä päivänä. Ja myös Pietari näkee näyn ja myös hänelle annetaan konkreettinen toimintaohje. Viestin välittäjänä ei tällä kertaa ole enkeli, vaan tekstissä todetaan, että henki sanoi hänelle. Samassa Korneliuksen lähettämät miehet saapuvat ja kertovat Pietarille, mitä on tapahtunut ja että Pietarin pitäisi lähteä heidän mukaansa kesareaan. He toimivat nyt viestin välittäjinä. Kun Pietari sitten Saapuu Korneliuksen luo, hän havaitsee, että paikalla on suuri joukko väkeä, Korneliuksen perhe, sukulaisia sekä lähimpiä ystäviä. Kornelius oli kutsunut koolle nämä ihmiset. Tästä viestinnästä ei kerrota enempää, mutta tapauksen lopputuloksen kannalta sen merkitys oli suuri. Ehkä Kornelius oli rukoillut näiden ihmisten puolesta ja nyt hän halusi, että nämä ehdottomasti tulevat paikalle kuulemaan Pietaria. Huomaamme, että viestintätapojen valikoima on monipuolinen. Mainitaan rukous, enkeli, ilmestys, hengen puhe ja ihmisen puhe toiselle ihmiselle. Haluaisin tänä aamuna muistuttaa erityisesti tuosta koko tapauksen alulle panneesta viestintämuodosta rukouksesta. Meillä jokaisella on tämä taivaan kuuma linja käytettävissä. Sillä linjalla ei mene kaista tukkoon, ei ole viiveitä, ei yhteyskatkoksia, eikä sillä ole kuukausimaksua. Ystävät, käytetään sitä ahkerasti, niin Johan alkaa tapahtua meidänkin elämässämme ja meidänkin ympärillämme. Siunausta päivääsi!